Moottoriurheiluharrastuksessa iso osa lajia on treenaaminen. Pitää tehdä muutakin kuin lajiharjoittelua, eli siihen kuuluu kuntoilua ja punttisalitreeniä ja muuta tämmöistä. Eli tälle kaudelle justiin Jarnollakin suuri salaisuus tähän vauhdin nousuun on ollut kova hiihtoharjoittelu. Mä olen tässä personal traineri ominaisuudessa yrittänyt sitten Jarno auttaa näissä kaikissa lajiharjoitteluissa näyttämällä esimerkkejä just niin kuin esimerkiksi tää hiihto on, että miten se toimii. Se on meidän huoltoauto. Pikkasen tuli lunta viimeinä siihen, mutta ei muuta kuin ladulle. Joskus ladulla voi sattua pieniä haavereita, mutta se ei meitä haittaa. Jos esimerkiksi lähtee monosta pikkasen nauramaan tuo kärki, niin se ei haittaa mitään, koska meillä on aina mukana tämmöiset luistoteipit, mitä käytetään nykypäivänä erittäin helpot, niin niillä voidaan pikkasen tosta sitten ottaa ja laittaa tuolla pikkasen, niin se auttaa ja sitten laitetaan tää suksi takas jalkaa tosta ja jos mä nyt laitan sen kaverin tuohon. Ei se nyt oikein mennyt. Pikkasen vaikeeta. No niin, eli nyt on siis todellakin homma jiirissä. Anna pitoteippi taskuun ja homma jatkuu. Kas näin.